Saa nähdä mihin tänään lähdetään taas. Varmaan jotain naista iskemään. Ja sille muulille mikään riitä. Alkon kautta tietenkin. No voi olla. Sieltähän se läski näkyy tulla. Kato se on. Aika pilleris on. Sekaisinhan se. No. Hei poja! Miten? Siinä televisiossa mä katsoin, kun se yksi muukala pitää sitä ohjelmaa, niin tää Irvini oli siinä tää Suomen Elvis ja hän sanoi, että viina on hyvä. Niin minkäs makusta, onko se viina hyvä, kun mä oon enemmän noitten pillereitten kanssa pelannut, niin mä en oo siihen viinaa sillai. No kyllä se nyt aina pillerit voittaa. Joo. Mimmottiin kauppa se olisi, niin sit viinaa vois saada, niin kokeiltas. Päivää neiti. Päivää. Kun on rikka tuolla Eurajoen rannalla, ketkä istuu, ketkä ei töistä tarvitse käydä, sanovat, että soppa olisi kaikista edullisinta viinaa. Onko näin? Kyllä mä sanoisin, että iso G olisi edullisempi. Noin niinkö humaltumismielessä vai? Kyllä näin on. Onks sul mitään sellaista viinaa, missä olisi pal kaloreita? Niin, eikö Sakka taju Elviksen pitää turppu, Elvis on aneminen. No sit mä sanoisin, että pikku herpus olisi hyvä. Siinä on paljon kaloreja. 100 sokrupalaa. Onks varma kans? Kyllä näin on. Turppu onks Elvis siitä? Ei mut kyllä herralla on kauniit silmät. Eihän on mikä herra, hän on Elvis. Lankaako munat, no lankaa vaan Tutti Frutti. Tutti Frutti. Tutti Frutti. Lähdeks mun matko? Ilmaan mä lähdin. Ei kaipailla maan, ei ilmassakaan, on toista hänen vertaistaan. Tutti Frutti. Tutti Frutti. Tellervo, mun täytyy sanoa, että sä oot mahtava akka. Jumalauta, on hirvees tonnis. Sun silmis. Ja iltaisin, kun me tie, taas pöytään kahvilan. Ja iltaisin.